Tervetuloa jälleen Vakio-studioon. Se olisi Hakulisen Janne täällä ja johdattelen teidät hyvät katsojat lauantain Vakion bonuskierroksen pyörteisiin 13 kohdetta lapulla jälleen kerran Valioliigaa ja Championshipia. Ja mun kanssa tässä asiantuntijana mukana on vedonlyönnin ammattilainen Simo Pitkänen. Tervetuloa lähetykseen. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia Janne taas ja morjesta kaikille katsojille. Hyvää kuuluu. Vähän kevät aurinkokin tuolla paistelee täällä Jyväskylässä ja hyvällä fiiliksellä käymään taas Vakiota läpi. Mitäs itsellesi? No, pikkusen toi takatalvi, sanotaan tälle omakotiasuja, niin lumitöitä aiheutti tuossa, että ehti jo tottu pääsiäisenä tuohon alkavaan kesään, niin pikkusen oli tuossa, oliko eilen niin ei nyt ihan niin kuin itku kurkussa, mutta pikkusen niin kuin harmitti vielä kaivaa se lumikola sieltä esiin, että kiva, että nyt paistaa torstaina, kun kuvaillaan niin aurinko, ja kyllä se kesä sieltä jossain vaiheessa tulee, mutta vähän joudutaan vielä odottelemaan. Lähdetään käymään tämän viikon vakiokierrosta läpi. Nythän on bonuskierros, eli potissa noin 330 000 €, 13 oikein tuloksille lisätään 100 tonnia ja 12, 11 ja 10 oikein tuloksille 50 tonnia kuhunkin, eli pelin palautusprosenttihan nousee merkittävästi, ja tuossa mitä vähän kattelin riviä, niin aika hyvännäköinen kierros luvassa, mutta ei mennä asioiden edelle, käydään kohteet yksi kerrallaan läpi ja aloitetaan tästä kohteesta yksi. Valioliigaa Brighton vasta Arsenalia, kova ottelutahti, hei Valioliigaa pelattu tässä tiistai-keskiviikkoakselilla ja torstainakin pelataan vielä pari matsia, mutta joukkueet joutuu vetämään lyhyellä palautumisajalla ja Arsenalillahan sitten kiireet jatkuu ensi viikolla mestarien liigassa ja Lutoni vastaan keskiviikkona voitto, mutta siellä taisi olla jonkun verran kierrätystä, niin kerrotko vähän tuosta kokoonpanotilanteesta? Joo, että Arsenalhan ei ihan hirveästi ole kierrättänyt pelaajiaan noin niin kuin pääsääntöisesti, niin nyt ainakin Saka sai kokonaan huilivuoron ja Rice oli myös siinä penkillä, mutta kyllähän siellä niin kuin vaikka puolustuslinjan osalta niin ykkösmiehet pelasi ja moni muukin ja aika tämmöinen niin kuin solidi esitys sitten, että 2-0 voitto Lutonista, mutta hyvään paikkaan saivat tuon kierrätyksen, ja kun niin kuin sanoit, niin ensi viikolla tiistaina on jo edessä toi Bayern-ottelu, että kyllä niin kuin nämä lepovuorot tulee varmasti tarpeen, ja se jossain määrin varmaan tulee toi tiistaina edessä oleva UCL-ottelu näkymään myös tässä Brightonia vastaan vierasmatsissa, ja Brightonhan pelasi tosiaan myös eilen Brentfordia vastaan, ja yllättävän hyvä esitys. En ole vielä sitä peliä ehtinyt itse katsomaan, mutta noin niin kuin noiden koneellisten XG:n valossa ja miten live-markkina käyttäytyi siinä, niin Brighton oli pääasiassa suosikki, vaikka niin kuin lähti pienenä altavastaajana noin niin kuin pre-markkinan osalta. Et siinä mielessä Brightonilla ihan ok esitys sieltä, vaikka heillä taas näitä kokoonpanohuolia on ollut, niin kuin on ollut koko kauden ajan. Billy Gilmore nyt viimeisimpänä tämmöinen vähän vakavampi vamma, että saattaa mennä ihan sinne kauden viimeisiin matseihin, että hänet saadaan takaisin. Ja on kuitenkin aika paljon pelannut siinä keskiakselilla Brightonilla. Ja Pedro palasi muun muassa kokoonpanoon tuossa edellisessä matissa, ja Brightonkin pystyi siellä Estupiinan ja muun muassa pitämään penkillä, että vähän Brightonkin sai lepoa sieltä, mutta lähtökohdathan on kuitenkin aika selkeät, että vaikka Arsenalilla olisi on toi UCL-ottelu edessä, niin tasoero on iso, ja Arsenal lähtee muun perässä pikkusen yli 60% suosikkina, ja kyllä tässä on vaikea nyt lähteä Brightonin puolesta hirveästi puhumaan, että jos miettii vaikka sitä heidän edellisen viikonlopun matsia Liverpoolia vastaan, niin vaikka päättyi niukalta vaikuttavasti 1-2 tappioon, niin kyllähän ne oli siinä aika pahasti vastaan tulijana, ja vähän vastaavanlaista matsia voi varmaan odottaa tästäkin, ja kyllä tässä niin kuin Arsenalin kelkkaan tuntuu ihan turvallista hypätä. Joo, ja luulisin, että match-up sopii kanssa ihan hyvin Arsenalille, että hän on todella hyviä siinä pallottomassa pelaamisessa, että pystyy prässää korkealta, ja sitten jos tarve putoo sinne matalempaan blokkiin, niin kuin Manchester City vastaan nähtiin, niin todella kurinalaista työtelijästä ja hyvin organisoituu se puolustaminen, niin kyllä mullekin tästä tämä vierasvoitto maistuu, ja kertauksen vuoksi toi studion arvio tuossa, sehän on Simon arvio Valioliigassa, Championshipissa se on mun, ja sitten toi pelijakauma on katsottu keskiviikkoiltana, torstai-aamuna, se voi pikkusen elää, mutta hyvältä vaikuttaa tälleen torstaina ainakin toi vieras varma. Just näin. Kohteeseen kaksi, jossa Aston Villa isännöi Brentfordia, ja Aston Villa otti aika selvin lukemin turpiin Manchester Cityltä tuossa, ja oliko niin Ollie Watkins taisi puuttua siitä ottelusta? Mikäs on hänen tilanne nyt sun arviossa? Ootko laskenut hänet ulos tästä vai pitäisikö hänen pelata? En muista tarkkaan sitä painotusta, mutta olen hieman painottanut, että hän ei pelaa, mutta ilmeisesti se nyt on
kuitenkin todennäköisempää, että hän pelaa ainakin tuon eilisen matsin lehdistötilaisuuden perusteella. Et ilmeisesti semmoinen vamma, että hänet jätettiin tuosta Cityä vastaan pois, mutta on niinku todennäköistä, että pystyy pelaamaan tässä matsissa lauantaina. Ja no, kokoonpanon tilanne Villalla parantuu ainakin tuon McKinnin, kun hän palaa pelikielosta, mutta Maddy Cash on sitten varmasti sivussa, että maajoukkueen matkassa kärsi vamma ja on tuosta pois. Mitä Villasta nyt muuten, että toi edellinen tai eilinen matsi, tietysti se nyt meni miten meni, että ei heille juurikaan siinä saumoja pisteisiä ollut, ja siinä jonkun verran kierrätettiin muutenkin pelaajistoa. Niin, Emi Marttinen myös maalin sulta näköjään ollut sivussa, oliko joku virus hänellä. Joo, mutta tässä varmaan tarkentuu ennen lauantaita noin pelaajien kunnot, mutta jos katsoo sitä isompaa kuvaa, niin kyllähän Villan toi suurella taso on kuitenkin ollut laskusuhdanteessa jo jonkun aikaa, että toi edeltävä matsi Wolvesia vastaan ihan ok, sinällään mitään täyttävä esitys, 2-0 kotivoitto, mutta ei mitään nyt häikäisevää, ja sitten siinä oli niitä heikompia otteluita, oli kuin West Hamia vastaan ja Tottenhamia vastaan. Joo, vastaan, kun miettii niin sitä Wolvesiakin, että ketä Wolvesilta puuttui siinä pelissä. Nimenomaan. Todella niin kuin varamiehinen Wolves siinä vastasi. Niin, että tavallaan siinä olisi pitänyt, jossain määrin varmaan Aston Villa pystyy parempaankin, mutta no, ansaittu voitto kuitenkin kaiken kaikkiaan. Sitten jos puhutaan tästä toista joukosta, niin Brentfordilla, niin toi viime viikonlopun matsi Man Unitedia vastaan, niin jos katsoo puhtaasti XG-numeroita, niin se oli kyllä varmasti heidän yksi kauden parhaimmista esityksistä, että he loi kyllä todella paljon maalipaikkoja siinä, ja oli vähän vielä hävitä sen ottelun lopussa, mutta onnistui sitten vielä onneksi niin kuin yksi tasapeliin nousemaan siinä lisäajalla. Mutta sitten taas toi eilinen matsi, niin Brightonia vastaan, niin kuin puhuinkin tuossa edellisen kohteen yhteydessä, niin oli aika vaatimaton esitys, aika iso vaihtelu kahden matsin välillä, mutta tässä kun mennään tosi nopealla tahdilla ja maajoukkojen tauko tuossa takana, niin varmaan osaltaan vaikuttaa siihen, että tämmöisiä heilahteluita tuossa tasossa voi tulla niin kuin ehkä normaalia tahtia runsaammin. Ja tuosta Brentfordin loukkaantumistilanteesta, niin ollaan monesti puhuttu, että heillä näitä aika pahoinkin loukkaantumisia on ollut läpi kauden, mutta ehkä voisi odotella palaamaan Norgaardia ja Ethan Pinnockia tähän matsiin, että he on ollut jo tuossa edeltävällä kierroksella 25 pinnan, todennäköisesti pystyykö pelaamaan Brightonia vastaan, niin ehkä se siitä vähän kohentuu, ja he toisivat kyllä nostetta omalla panoksella, jos he pystyisivät tässä niin kuin pelikuntoisena esiintymään, mutta kaiken kaikkiaan niin kyllä Villa ansaitsee tuon suosikkiasemansa kotikentällä parempana joukkueena, mutta vakiossa aika raju on tuo 72 pinnan kannatus tällä hetkellä, ja helppo lähteä siinä valossa kyllä ohittamaan kotivoittoa. Ja tästä pitää kyllä nostaa tästä matsista esiin, kun monesti ollaan puhuttu noista erikoistilanteista, että jos on tämmöisiä niin kuin ääritapauksia, niin kyllähän Villan toi erikoistilanne puolustaminen varsinkin, niin on herättänyt niin kuin kysymyksiä, ja heillä no, tilastot näyttää aika heikoilta versus taas sitten Brentford, että he on niin kuin erinomaisia suorastaan ollut erikoistilanteessa, niin tässä on varmaan Brentfordilla taas ihan hyvä match-up siinä mielessä, että he pääsevät hyödyntämään noita heidän vahvuuksia. Kyllä, oltiin Brentfordin kyydissä myös viime kierroksella Unitedia vastaan vakiossa, ja jatketaan sillä, maistuu mulle erittäin hyvin. Kyllä. Sitten kohde 3, Fulham vastaan Newcastle, ja no Fulham petti odotukset silloin viikko sitten, viikonloppuna Sheffield Unitedin vieraana 3-3 tasuria, olivat siinä tappiollakin, että se piste oli loppupeleissä heille hyvä tulos, mutta eipä Newcastlenkaan tilanne kauhean kummonen ole, että siellä on niitä kokoonpanohuolia ollut pitkin kautta, ja sitten se tilanne vaan heikentyi siinä viime viikonlopun ottelussa, ja nytten tiistaina, kun ne pelasivat Evertonia vastaan, 1-1 tasapeli, niin ei harakkalaumaakaan hirveästi pysty kehumaan, niin mitäs sä tästä matsista haluaisit meille kertoa? Joo, no just otetaan tuosta, että Newcastlesta kiinni, niin itse asiassa niin kuin heidän hyökkäyspeliä on toiminut aika hyvin West Hamia ja nyt viimeisimpänä Evertonia vastaan, että kyllähän Evertonia vastaan he ovat varmasti pisteet niin kuin ansannut voiton siitä, jos katsotaan puhtaasti maalipaikkoja, mutta niin kuin nostit esiin, niin kokoonpanon tilanne on aika heikko nimenomaan puolustuksen osalta, ja kyllähän siinä West Hamia vastaankin, niin muutaman kerran niitä haavoittuvaisuuksia pääsi vastustajan hyödyntämään karulla tavalla, mutta kokonaisuutena
aika hieno nousu kahden maalin takaa ja suht ansaittuun tappio, varsinkin se toinen puoliaika, niin oli sitä aika vahvaa tekemistä ylöspäin. Ja noista poissaoloista, niin joo, Sven Botman loukkaantui jo aikaisemmin ja Jamala Selles tuli häntä korvaamaan ja eturisti sille pamahti, oliko se nyt siinä Vestamia vastaan just viime viikonloppuna, ja laitapakkiosastolta Trippier ja Livramento sivussa, niin kyllähän noi aika tuntuvat poissaolot on ja antaa syy kyllä tehdä korjauksia tässä Fulhamin suuntaan. Ja Fulhamia tässä on tullut kehuttua nyt viimeisten kuukausien aikana monessa kohtaa. Ja niin kuin sanoit, niin petti odotukset siinä mielessä, että Sheffield Unitedia vastaan 3-3 tasuuri. Ei missään nimessä yltänyt niitä odotusten mukaiselle tasolle. Me lähtiin isona ennakkosuosikkina siihen. Ja myös toi Nottinghamia vastaan tiistaina kärsitty tappio, niin aika alle odotusten jäi esitys siinäkin. Ehkä näistäkin voi silleen miettii, että vaikka tuo Fulham on mennyt nyt tällä kaudella pallollisempaan suuntaan kuin mitä vaikka edelliskaudella, niin kyllä nämä matsit, missä on joutunut nyt 60% hallitsemaan pallon tai jopa enemmän, niin ei se heidän niitä vahvuuksiaan ole sitten tukenut kuitenkaan niin paljon, että ehkä siitä voi jotain yhteneväisyyksiä vetää noiden heikompien esitysten kanssa näissä kahdessa viime matsissa. Mutta sitten jos katsotaan nyt tätä matsia, niin kyllä toi vieraiden poissaolotilanne kääntää mulla Fulhamin niukaksi suosikiksi ja tosiaan tosi oikein pelattu kohde. Tässä voisi kyllä ihan hyvin vetää tämän tukkoonkin, mutta lähestytään nyt olla yksi risti yhdistelmällä tätä. Jes. Sitten kohde 4, Wolverhampton vastaan West Ham, ja jos oli äsken oikein pelattu kohde, niin siltäpä näyttää tämäkin. Mutta miten se Wolvesi, vähän sanottiin siitä villapelin yhteydessä, että niitä poissaoloja on paljon, niin onko tilanne nyt yhtään parantumaan päin? No joo, ainakin Bella Garde ja Dawsonin osalta niin on niin kuin todennäköistä, että he pystyisivät tässä matissa palaamaan jo kokoonpanoon. Että oli tuossa jo viikkokierroksellakin se mahdollista, mutta kyllähän se Neton ja Wangin poissaolo sitä hyökkäyksestä on näkynyt. Okei, Matthews Kunhan nyt onneksi pystyi palaamaan Burnleyin vastaan tuossa viikolla, ja se oli niin kuin noihin odotuksiin nähden niin ihan ok matsi heiltä. Et, ei sinällään, poissaolot on tuntuvia edelleen, mutta varsinkin tuo Dawsonin paluu niin, olisi aika tärkeä. Ja sitten taas West Ham, niin hyvä esitys viikolla Tottenhamia vastaan paikallismatsissa. Ei mitään, varmaan heidän vahvuuksiakin mukavasti tuki se niin kuin tavallaan pelin kuva, mutta kyllähän toi esitys Newcastle vastaan, että he pääsivät kuitenkin siinä vähän varkain jo parin maalin johtoasemaan toisen puolen alussa, mutta se, millä tavalla se peli menetettiin, niin toi taas sitä heikompaa West Hamia, mitä tuossa alkuvuodesta varsinkin nähtiin useissa matseissa, mutta sillä West Hamilläkin on kuitenkin poissaoloja, että tuossa just nimenomaan Newcastle vastaan, niin Areola loukkaantui ja Fabianski tuli puoliajalla hänen tilalleen, ja Aguero on puuttunut myös sieltä puolustuslinjasta, joten ihan optimaalisella kokoonpanolla ei pääse West Hamkään tähän matsiin, ja kaiken kaikkiaan niin hirvittävän iso tasoero tässä näiden joukkoiden välillä ei ole, ja Wolves lähtee noista poissaoloistakin huolimatta niin niukkana suosikkina tähän matsiin, ja niin kuin sanoit, niihin todella oikein pelattu, että ei tässäkään tämän kohteen tukkoon vetäminen kyllä väärin olisi. Kohteessa 5 Luton isännöi Bournemouthia, ja tässä on paljon puhuttu kokoonpanon huolista eri joukkoiden osalta, mutta toi Lutonin tilanne, niin se taitaa olla ihan niin kuin, no ehkä Newcastle ohella noita valioliigan heikoimpia, niin niin miltä se vaikuttaa nyt sitten se lähtökohta tähän Bournemouth-otteluun? Ainakin niin kuin, nyt on iso ero tuossa pelijakaumassa ja sun arviossa. Joo, että Luton nyt kerää vakiokansan luottamusta jostain syystä, mutta onhan toi, että jos Lutonilla nyt ei muutenkaan se pelaajamateriaali ole mikään laadukas, niin kyllä he on näistä poissaoloista kärsinyt todella paljon, ja varsinkin nyt tällä hetkellä, niin saa nyt nähdä, tuleeko sieltä mitään positiivista tuon eilisen Arsenal-matsin jäljiltä, mutta sillä kokoonpanolla lähdetään tähän matsiin, niin kyllä se taas on aika heikko se tilanne. Jos katsoo varsinkin sitä keskuspuolustusta, niin sitä puuttuu Bell, Burke, Osso ja Lokier tietysti jo pidemmän aikaa, mutta eilen siinä kolmen topparin ryhmässä niin oli Mengi, Gabore ja Hashioka, ja varsinkin tämä Daiki Hashioka on joutunut kyllä aika kovaan paikkaan nyt, että tuli vähän tammikuussa tuolta Belgian pääsarjasta, jossa hän on viime kaudet pelannut, niin suoraan valioliigaan ja tuollaiselle oudolle pelipaikalle, että taitaa olla
pääasiassa oikeana laitapakkina tai niin kuin wingbackinä pelannut, niin nyt tuonne kolmen topparin systeemiin ja taas pelata eilen vielä vähän niin kuin vasemmalla puolella sitä, niin todella haastava on tilanne, ja sieltä puuttuu myös Ogbene, puuttunut näistä viimeisestä matselutoilta hyökkäyspäästä, niin kyllä se pakka on aika sekaisin ja hyvin vajavaisella kokoonpanolla. Kokoonpanon on joutunut Luton viime ajat pelaamaan, ja sinällään harmi, että kyllähän se heidän parat esitykset on ollut todella hyviä silloin, kun heillä on ollut se paras 11 käytettävissä, niin ikävään tilanteeseen on Luton joutunut, ja vaikea on nähdä, että he pystyvät sarjapaikan säilyttämään, jos nämä poissalot ei niin kuin tästä rupea yhtään helpottamaan, niin kuin ei ilmeisesti ole helpottamassa, että aika pahoja loukkaantumisia on noin moni pelaaja kärsinyt. Niin, no siis käytännössä tuossa on niin kuin yksi toppari tällä hetkellä, Teden Mengi, Kabore myöskin oikea wingbacki, Hasioka, niin kuin sanoit, laitapakki. Sitten siellä on wingbackinä eilen pelas Fred Onyendima, joka oli Rotherhamissa lainalla hyökkäävä keskikenttäpelaaja alkukaudessa, niin on toi, niin kuin, toi olisi championshipissäkin niin kuin keskikastin nippu ehkä maksimissaan. Just näin. Ja sitten Bone Mode, niin aika solidit esitykset, nämä kaksi viimeistä, mitä tässä viikon aikana on tullut, Crystal Palacea vastaan ja Evertonia vastaan, että kummastakin voitot, ja Bournemouthillahan nyt on ollut jo pidemmän aikaa tämmöinen vähän helpokompi toi otteluohjelma, vaikka ne matsit ennen maajoukkuetaukoa just Lutonia vastaan, jonka hän sitten lopulta onnistui voittamaan, mutta Sheffield Unitedin vastaan tasapeli, niin ne ei ehkä ollut sitä parasta, mutta kyllä Bournemouth nyt aika mukavassa tilanteessa pääsee tähän kauden loppusuoraan, että he on saanut nyt näitä voittoja, varsinkin näistä kahdesta viimeisestä pelistä, niin tilanne on siinä mielessä hyvä. Ja Bournemouthillakin omat haasteensa on loukkaantumisten suhteen, että Senesin poissaoloista ollaan puhuttu jo aikaisemmin, hän on ehkä edelleenkin sivussa, mutta Chris Mepham on nyt puhuttu tuosta viikkomatsista, että pientä heikennystä siihenkin tulee siihen heidän puolustuslinjaan, mutta kaiken kaikkiaan niin tasoero, toi Lutonin kokoonpanotilanne ja sitten vielä niin kuin päivää lyhyempi palautumisaika, niin kyllä tässä Bournemouth lähtee tosi selkeänä 50 pinnan suosikkina tähän matsiin, ja kyllä tämä niin kuin näiden valioliigakohteiden osalta niin on ihan ehdottomasti paras pelikohde merkata Bournemouth tässä varmaksi. Mielenkiintoinen tuo tasapeliarvio kertoo siitä, että maaliodotusarvo on todella iso, että 7 maalia tässä nähtiin tässä kohtaamisessa viimeksi, niin katsotaan toistuuko se on. Kyllä. Sitten viimeinen valioliigakohde, 6 Everton vastaan Burnley, eli Sean Dyche derby, ja varmalla ykkösellä lähdetään tähän näin. Tiedetään, että Toffe on ihan hyvä vierasjoukkue, mutta nyt luotetaan, että kotonakin pärjää, että hakivat tuossa Newcastlelta pisteen siinä tiistain ottelussa. Niin tärkeistä pisteistä pelataan sarjassa säilymisen suhteen, että ei se Burnley käynyt ihan kuopattu, toki 6 pinnaa eroa siihen Forestiin, mutta jos ne tämän pelin voittaisi, niin sitten näiden joukkueiden välinen erohan kaventuisi 3 pisteeseen, että Everton 26 pinnaa, Burnley 19, mutta perustasoero taitaa olla aika selvä Dicen nykyisen joukkueen Evertonin hyväksi. Joo, että kyllähän ne syyt tavallaan Evertonin puolesta puhumissa alkaa käydä aika vähin, että kyllähän nuo esitykset on ollut vaisuja viime aikoina, eikä se varsinkaan se hyökkäyspeli, se ei tunnu aukeavan oikein millään, ja niitä itseluottamusta nostettavia suorituksia nyt on nähty viime aikoina hyvin vähän, ja niin kuin sanoit, niin panokset on isot, ei Evertonilla tässä nyt loppukauden aikana kovin montaa näin hyvää saumaa on ottaa niin kuin täyttä pistesaalista. Heillä on onnekseen Sheffield Unitedia vastaan tuolla aika viimeisillä kierroksilla vielä kotimatsi, että siinä varmaan Sheffieldillä on pyyhe kehässä. Joo, että siinä piste odottama on korkeampi kuin tässä matsissa, mutta sitten Burnleystä puhutaan, niin joo, nyt nämä viimeiset 4 matsia tappioitten niin on pitänyt tavallaan sen langan siihen säilymiseen niin kuin elossa, ja mutta ei toi viimeisinkään matsi vaikka Wolvesiin vastaan viikolla, että he lähti siihen noista Wolvesin kokoonpanon huolesta johtuen, niin kuitenkin ennakkosuosikkina, mutta ei se esitys. Sinällään ihan ok ensimmäinen jakso, mutta sitten taas heikko erikoistilanne puolustaminen ja Ryan Knight nuori puski pelin tasoihin, ja se tavallaan hyvä ensimmäisen jakson ote meni sitten siinä. Ja nyt tässähän on tapahtunut Burnleyllä muutoksia, että James Trafford on pudonnut pois avauksen paikalta, jossa hän on ollut läpi koko tämän kauden tuohon ennen maajoukkuetaukoa asti. Ja nyt on tullut tämä, oliko sehän viime kaudellakin heidän ykkösveskeli Murits on noussut nyt avaukseen näissä viimeisessä 2-3 matsissa. Ja
Vaikea sanoa, että ehkä säkin joutui viivahiireksi Trafforin näissä lähetyksissä tituleerannut, niin ehkä sillä on osittain ollut vaikutusta, että tämä maalivahti on lähty tässä kohtaa vielä vaihtamaan, mutta täytyy sanoa, että ei ainakaan tuon Wolves-pelin osalta, jonka tuossa kattelin viikolla, niin ei nyt vielä osaa sanoa, että onko tämä vaihdos ollut niin kuin positiivinen, mutta ainakin tulosta hän on pystynyt tekemään. Totta kai siihen vähän tuuriakin vaadittiin Chelsea vastaan, että he yltsivät sen tasapeliin, mutta sinällään kun Vajaalla pelasi ison osan ottelusta, niin se oli hyvä esitys. Niin Burnillä on vielä tässä kaikki niin kuin mahdolliset toki auki, mutta tasoero ja kotietu niin kyllä tekee Evertonista aika selkeä 58 pinnan suosikin, ja kun tässä just noin kaksi edellistä kohdetta, vaikka oli semmoisia, että mihin tarvii vaihtomerkkejä, niin luotetaan tässä nyt tuohon todennäköisen kotivoittoon. Selvä. Sitten mennään Championshipin pariin, ja mä perustelen niitä. Siellä on mun arviot sitten käytössä. Kyllä, ja pääst perustelemaan saman tien Boron voiton merkkaamista, ja Boron on tehnyt ihan hyvää tulosta viime aikoina, vaikka ne kokoonpano ja loukkaantumishuolet on painanut, niin mikäs toi Boron loukkaantumistilanne on tällä hetkellä? Todella huono. Siellä on ollut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no 10 äijää sivussa tässä viime aikoina, mukaan lukien Markus Fors, ja näistä osa on vielä sellaisia, että kausi on jo varmuudella ohi, mutta muutama pelaaja siellä nyt Michael Carrickin mukaan olisi lähellä paluuta, että taitaa olla toi Van den Berg alakerrasta sellainen, joka on lähimpänä, ja sitten Hayden Hackney olisi hyvä myös siihen keskikentällä, että hän on kuitenkin niitä joukkueen runkopelaajia, että siellä taisi Jonathan Houson keskikentän konkari pelata viime matsissa topparina Sheffield Wednesdaya vastaan, mikä kertoo siitä, että niitä alakerran poissaoloja on todella paljon. Ja hänen saaminen omalle pelipaikalle keskikentälle, tai sitten jos pystyy Hackneyn tuomaan avaukseen ja Housonin vaikka tuomaan vaihdosta sisään, niin olisi iso boosti Middlesbroughlle. Ja vähän niin kuin varkain tässä tosissaan, että heidät vähän jo niin kuin laskettiin ulos siitä nousukarsintataistelusta, niin nyt on 6 matsia ilman tappioa, niistä 4 voittoa ja pisteero Norwichi on 6 pistettä, niin se on periaatteessa ihan tehtävissä vielä se top 6 paikka siinä, mutta kyllähän nuo poissaolot niin kuin matemaattisesti heitä heikentää ja tähänkin matsiin pienentää sitä kotivoiton todennäköisyyttä, että perustasoero on ihan selvä Swansea vastaan Boron hyväksi ja siihen kotietu, niin yli 50 pinnan mä tuossa kotivoiton todennäköisyydellä saan, mutta vakios pelattu vähän liikaa, niin kyllä mä sitten tuon Swansiin otan kuitenkin ristinä tässä mukaan, ja Swansilla vaan 1 piste noista pääsiäisen 2 matsista, mutta etenkin tuossa maanantain kotipelissä QPR vastaan, siellä oli paikkoja taas 2-3 kertaa pallo käydä maalipuissa myöskin, niin vähän huonoa tuuria se 0-1 tappio siinä, että niin kuin nähtiin silloin ennen maaottelutaukoa Cardiffia vastaan tuossa paikallismatsissa, niin Swansea on Luke Williamsin alaisuudessa parhaimmillaan todella hyvä joukkue, ja kyllä mä näen, että heillä on ihan hyvät saumat tässä kiusata Boroa ja mahdollisesti jopa katkaista se pisteputki, mutta ei nyt yksi risti kakkosta viittinyt tähän vihiriviin ottaa, mutta isompiin lappuihin voisin suositella, että otetaan myös se kakkonen mukaan. Et mennään ykkösristillä. Ei kuitenkaan varmaan ykköstä, kun on niin paljon ylipelattu. Selvä. Siirrytään sitten kohteeseen 8, jos Blackburn isännöi Southamptonia, ja Blackburn nyt sai vihdoin jo viimeisen ensimmäisen voittonsa justasi alaisuudessa, niin mitä toi näyttää toi Blackburnin loppukassun mielestä? On optimistinen, ei ole ihan vielä kuivilla, on 5 pistettä eroa sinne putoamisviivaan, mutta pelillinen suoritustaso Jystäsi alaisuudessa on ollut sitä luokkaa, että pitäisi säilyä ihan heittämällä, ja nyt ainakin itseluottamusta tuli hurjasti tuosta 5-1 vierasvoitosta Sunderlandiin vastaan, ja siellä Sammy Smodics painoko 2 vai 3 maalia hyökkäyksessä, ja olisiko peräti vielä maalipörssi ykkönen koko sarjassa tällä hetkellä, niin siellä on itseluottamus tällä hetkellä kunnossa, ja se tärkein oikeastaan, miten Justas on sinne tuonut just Thomassonin jälkeen, on se puolustuspelin organisointi, ja enää ei oteta niin isoja riskejä pallollisena ja prässätä korkealta, ja se on toiminut, että vaikka niitä voittoja ei ole hirveästi tullut, niin Blackburn on toisaalta ollut myös todella vaikeasti voitettava joukkue, ja myös siinä pitkä perjantai kotipelissä Ipswichia vastaan, niin siinäkin piste oli niin kuin pelitapahtumien valossa täysin otettavissa, että 0-1 hävisivät sen Ipswichille, joka johtaa tällä hetkellä sarjaa ja on lähellä nousua valioliigaan, niin sekin kertoo aika paljon siitä roversi-iskukyvystä, miten vaikeaksi se pystyy tekemään sen matsin tuolle traktoripojille. Ja Southampton vastustajana, totta kai Ipswichin tapaa näitä sarjan kärkijoukkueita, mutta oli kyllä niin kuin todella synkkä pääsiäinen tuolle Russell Martinin miehistölle. Kotona Boroa vastaan veivät maaliodottamat ihan pystyy, johti 1-0, sitten 90 minuutin maalilla
Boro-tasoihin 1-1. Siinä Soton menetti 2 pinnaa ja sitten maanantaina Ipswichin vieraana johtivat peliä 2-1 ja Ipswich tuli tasoihin ja sitten 90+7 Sarmiento tökkäsi se kärkkärillä sitten sen 3-2 voittomaali traktoripojille ja kun Ipswich on niitä Southamptonin pääkilpailijoita siitä suorasta noususta, niin siinä yksikin pinna, mitä Soton olisi saanut, niin olisi pienentänyt sitä tasoeroa, nyt se repesi taas lisää sinne traktoripoikien hyväksi, niin todella isoja kolauksia ja vähän toisenlaisella tuurilla Southampton olisi edelleen mukana siinä top 2 taistelussa. Niin en tiedä, miten lannistunut tuo joukkue on, totta kai on niin kuin tässä matsissa suosikki, mutta sitten kun katsotaan punaisella tuosta vakion pelijakaumaa, niin mulle maistuu oikein hyvin nyt ohittaa vierassuosikki tässä matsissa, että Blackburn tosissaan tarvitsee vielä pisteitä, itseluottamus kunnossa, ne osoitti Ipswichiin vastaan kotona pitkä perjantaina, että pystyy haastamaan kärkijoukkoita. Southampton siinä ja tässä, että onko nyt usko mennyt sinne top 2, niin ykkösristi, oikein herkullinen peliide. Loistavaa, meidän usko ei ainakaan Blackburn on mennyt, mutta siirrytään sitten kohteeseen 9. Siellä aika ison tasoeron matsi, ja Leicester nyt on pullahtanut ainakin väliaikaisesti ulos siitä kärkisijalta, jota he on pitänyt oikeastaan sitä elokuusta asti hallussaan, niin tässä et näe, että tuommoiseen vaikka Bristol-tappion kaltaiseen kompurointiin olisi niin kuin mahdollisuuksia. Kyllä mä näen, siinähän on 16 pinnaa tasurille ja 9 pinnaa vierasvoitolle, kaikki on mahdollista, mutta todennäköisestihän tämä kotivoitto on päättyä, ja vakion kontekstissa niin aika harvinaisen iso kotisuosikki, ja on pikkusen ylipelattu, mutta silti vaihtomerkkejä on ehkä järkevämpi käyttää muihin kohteisiin. Sitten jos miettii sitä Leicesterin henkistä tilaa tai tekemistä, niin joo, se oli iso shokki se Bristol City vierastappio silloin pitkä perjantaina maaottelutauon jälkeen. Ja tosissaan hehän johti sarjaa melkein koko kauden, niin kuin sä sanoit, mutta pelivoimissa ne pullahti sieltä kärki sieltä pois jo joku aika sitten, että Leeds on ollut selvästi parempi joukkue tässä viime aikoina. Mutta nyt ne näköjään heräs sitten, että jotain se Robins-peli varmaan sitten teki siellä kopissa tai harjoituskentällä, ja nähtiin tosi sisukas esitys nyt sitten maanantaina Norwichia vastaan, ja vaikka siinä jäivät tappioasemaan, Norwich kopioi komeasti sen Manchester Cityn kulmakovion, millä ne teki maalin Liverpoolin vastaan valioliigassa, että siellä blokattiin etutolpalta yksi kaveri, ja yksi juoksee sieltä tyhjään tilaa etukulmasta sitten sisään, niin ei hetkauttanut Leicesteria, vaan nousivat ansaitusti siitä 3-1 voittoon, ja onhan se joukkue edelleen, se on huippulaadukas, että nyt on testattu sitä henkistä kanttia, ja maanantain perusteella näyttää olevan kunnossa, ja tässä on todella iso tasoero, vaikka Birmingham on parantanut nytten Gary Rowettin alaisuudessa ja lähtevät tähän puolustuspelin kautta, sai tärkeän 1-0 voiton viimeksi Prestonia vastaan ja ei pitäisi niin kuin olla putoamisen suhteen hätää, että sarjasta löytyy paljon heikompia joukkoja. Mä luotan tuohon Rowettiin, että hän pystyy Birminghamin sarjassa säilyttämään. Niin yksipuolinen pelin kuva, tulee varmaan Leicesterin topparit pallottelee siinä puolessa kentässä, Birmingham tuskin kauheasti prässää korkealta, vaan vetää sen sumpun sinne alas, mutta sitten ne Leicesterin huippuyksilöt, laiturien Mavididi, Fatavun johdolla, Dewsbury Hall keskeltä, niin kyllä ne pystyy jostain niitä maalipaikkoja luomaan, ja luotetaan siihen, että jostain se ainakin yksi maali tulee enemmän kuin Birminghamille, ja sitten ketut nappaa ne täydet pisteet. Selvä. Siirrytään seuraavan kohteeseen. Siellä Stoke isännöi VBA:ta, ja Stokehan nyt on saanut sai voiton tuossa pääsiäisen aikana ja pelasivatko tasaankin sen viimeisimmän matsin, mutta vähän pesäeroa kuitenkin, putoamisviivaa, niin lähtee sun paperissa suosikkina VBA:ta vastaan, joka kuitenkin pyörii siellä top 6 kahinossa. Joo, kertoo siitä, että ei se Stoke nyt ihan niin huono joukkue ole lähtökohtaisesti, mitä sarjataulukko kertoo, että vähän sama kuin Birminghamin kohdalla, niin kyllä tuolla materiaalilla pitää säilyä, ja Steven Schumacher on saanut tuotua sinne kuitenkin pikkusen ryhtiä siihen tekemiseen, ne on nyt useita pelejä tässä jo pelannut, milloin se tulikaan vuodenvaihteessa Schumacher, niin jos mä katson tuosta peliesityksiä, missä on huomioitu poissaoloja ja vastustajien tasoa, niin ne on ollut noin 50% niin kuin Manilain joukkue tässä koneellisten X-keitten ja tilannekorjausten ja muiden valossa, että niin kuin tällä suoritustasolla koko kauden mittapuulla niiden pitäisi olla noin siellä 12 sarjassa, plus miinus muutama sija. Ja tosissaan itseluottamus pitäisi nyt olla kunnossa, 2-0 hieno voitto pitkä perjantaina Hallia vastaan vieraissa, ja Hall kuitenkin niitä top 6 kandidaatteja, jonka manageri Liam Rossenior nimettiin tässä yhdeksi ehdokkaaksi koko sarjan vuoden manageriksi, siellä taisi olla 3 ehdokasta, oliko Kieran McKenna, Daniel Farke ja sitten Liam Rossenior, ja en nyt ole ihan samaa mieltä, että ehkä Rossenior ei sinne mun mielestä kuuluisi, vaikka hyvää työtä tehnyt hallissa, niin,
ei sinne kyllä Steven Schumacherikaan kuulu, ei siinä, mutta QPR:stä mä nostaisin ehkä Sifuentesin sinne mieluummin mukaan. Mutta joo, ja sitten maanantaina Huddersfieldiin vastaan 0-1 tappio oli siellä Bojan Radulovic iski ekan maalinsa Terriereille, mutta Stoke nousi sieltä ansaitusti tasoon ja olisi voinut myös voittaa sen matsin. Ja se oli tärkeä siinä, että pysyy se pisteero sinne putoamisviivaan turvallisena, niin kuin sanoit. Ja West Bromwichilla ei ihan parhaita tuloksia tuossa pääsiäisenä. 2 tasapeliä, molemmissa olivat tappiolla ja maanantaina varsinkin 2 maalin tappioasemasta kotona Watfordia vastaan tasoihin oli niin kuin hyvä suoritus, mutta pelillisesti se esitys ei vakuuttanut ja se tasoitusmaalikin se tuli ihan siellä loppupuolella Furlongin aika komealla maalilla, niin toisenlaisella tuurilla olisivat hävinneet sen peli ja heiltä puuttui ykköstoppari Cedric Kipre siitä. Hän loukkaantui siinä pitkä perjantain Millwall-ottelussa ja Corberan toivoo kovasti, että hän pystyisi palaamaan tähän, mutta ei ollut mitään varmaa tietoa, että pystyy harjoittelemaan ennen tätä ottelua, niin mulla on laskettu vielä 50-50 painotuksella, että hän olisi tästä sivussa. Jos pystyy pelaamaan, niin prossan tai 2 sitten Weba tuosta vielä nousisi, mutta vakiokontekstissa niin todella räikeästi ylipelattu toi vierasvoitto, niin yksi risti, hyvä virinen Stoke tai nousuvirinen Stoke mulle tässä maistuu. Jees, siirrytään seuraavan kohteeseen, sillä Coventry sanoi Leedsiä ja Coventrykin ihan vahvan kevätkauden pelannut, mutta varmaan tässä sen Leedsin suoritustasosta kertoo se, että he lähtee kuitenkin ihan kelpo joukkue Coventryäkin vastaan vierassa, niin sumpa perässä 46 pinnan suosikkina. Joo, niin kuin sanoin, niin Leeds on pelivoimissa mulla sarjan paras joukkue, on sitä ollut jo jonkun aikaa, ja hurjan laadukas joukkue, mutta ei mikään niin kuin voittamaton ole, tai jolle ei pystyisi jotain hankaluuksia aiheuttaa. Että niin kuin Watford silloin pitkä perjantaina näytti 2-2 tasapelillä, se oli maali odottamien valossa ainakin Connellistäksikin, että se oli ihan tasainen peli, niin ei se Leedskään nyt ihan niin kuin voitosta voittoon tuossa porskuta. Ja myöskin maanantaina halliin vastaan kotona peli oli pitkään 1-1 aika nihkeetä, ja sitten Somerville huippuyksilö pystyi hankkimaan pilkun siellä 85-6 minuutin kohdalla, ja Somerville upotti sen sitten 2-1, ja sitten lisäajalla, kun Hall oli nostanut pelaajat kaikki veskarinkin ylös johonkin erikoistilanteeseen, niin Daniel James iski puolesta kentästä tyhjiin sen 3-1 maalin. Se oli niin kuin pelillisesti tasaisempi ottelu, ja Leedsille todella tärkeä voitto, mutta Hull on joukko aina semmoinen pallohallintajoukkue, ja Leeds pääsee käyttämään niitä, tai pääsee käyttämään siinä niitä taitavia laitureita, myöskin Jorginho Rutter keskellä, erittäin hyvä pallon kuljettaja, suojaaja ja harhauttelija. Leeds on parhaimmillaan, kun ne pääsee iskeen vastaan, mutta tällä kaudella Farken miehistöllä on ollut vähän ongelmia, vaikka siellä on Glenn Kamaran kaltaista pallonhallintapelaajaa, niin murtaa vastustajan tiivistä matalaa puolustusblokkia. Ja Coventry on sellainen joukko, joka pystyy tekemään kiusaa noille koville joukkueille semmoisella tiiviillä, hyvin organisoidulla puolustuspelillä. Ja näin näytti FA Cupissa puolivälierässä Wolvesia vastaan, että tuommoinen valioliigajoukkuekin on kaadettavissa heidän omilla aseilla. Sieltä löytyy hyökkäyspäähän todella hyviä vastaiskupelaajia, Hatchy Brightia ja huippuvireinen Ellis Sims, joka hommattiin isolla rahalla Evertonista täksi kaudeksi, niin mä näen, että Coventrylla on tässä saumat hiekottaa Leedsin nousuunelmaa ja ehkä pelata vähän sinne Leicesterin pussiin sitten, että Leicesterkin pystyy vielä kampeamaan itsensä takaisin sinne. En usko, että tästä tulee kovin helppoa matsia Leedsille. Ja tässä oli, mä voin nopein nyt katsoa, kun on vielä nämä veikkauksen sivut auki, niin semmoinen hyvä sauma, että jos luottaisi Leedsiin tai haluaa tehdä vielä pienemmän lapun vakiossa, niin laittaa siihen kakkosen ja pitkävedon puolelta sitten löytyi erittäin hyvää kerrointa Coventrylle. Siellä on plus puolikas, eli ykkös tai risti, niin melkein 2 kerroin. Tässä on ihan markkinan kärkikerroin, tämä se on mun arviolla hyvä ylikerroin, niin pitkävedon puolella mulle maistuu varsinkin tuo Coventryn tasoitus. Ja näillä peliprossilla kyllä mä tuon ykkösen tähän vihirriviin otan myös mukaan. Et mä näen, että Sky Bluesilla on tässä iskun paikka. No niin, erinomaiset perustelut jäädä seuraamaan, miten Coventryn käy. Siirrytään sitten kohteeseen 12, sillä Watford isännöi Prestonia, ja tuossa Watfordia nostitkin tuosta VBA-tasapelistä esiin, mutta aika skeptisesti suhtauduttiin tuohon Tom Cleverlin saapumiseen joukkojen päävalmentajaksi, mutta esitykset ja tuloksetkin on ilmeisesti ollut näissä ekassa 3 matissa ihan ok. On ollut jo, että jotain se Cleverli on tehnyt siellä oikein, että varmaan ainakin niin kuin puhdistanut vähän ilmaa ja tuonut ehkä pelaajille sellaista, niin kuin hän sanoi mun mielestä siinä
ennen ensimmäistä ottelua tehdyssä seuran YouTube-kanava haastattelussa, että hän on niin kuin hyvä toimimaan pelaajien kanssa ja pystyy ehkä katsoa, että missä pystyisi auttamaan jotain yksittäistä pelaajaa, vähän rohkaisemaan, niin semmoista ehkä sinne on tuotu. Ja hyviä tuloksia tuossa nyt oli pääsiäisenä vastassa kärkipään West Bromwich ja Leeds ja molemmista ansaitut pisteet mukaan, ja olisi tuossa voinut hyvin myös voittaa sen West Bromwich-matsin, niin hyvältä näyttää tekeminen, ja on vähän kokoonpanotilanteen myöskin parantunut tässä näin, että siellä oli Wesley Hood, joukkueen ykköstoppari, oli pelikielossa tässä ennen maaottelutaukoa ja sen jälkeenkin taisi olla siinä Leeds-ottelussa. Hän palasi nyt tuohon Weba-matsiin ja sitten tammikuussa joukkueeseen palannut Emmanuel Dennis, joka oli ihan niitä avainpelaajia silloin, kun Watford nousi valioliigaan ja myöskin sillä ekalla valioliigakaudella siinä. Niin hän on kärsinyt tällä kauden loukkaantumisesta, mä en muista missä oli alkukaudesta, mutta pikkuhiljaa pääsemässä kuntoon ja ollut nyt aika hyvä tässä viime aikoina, niin sekin tuo lisää boostia sinne ihan niin kuin laadullisesti sinne yläkertaan. Niin tällä hetkellä joo, Watford näyttää ihan hyvältä ja ehkä tässä matchupissa myöskin korostuu se, että kun sä sanoit, että Blackburnin me nyt ei menetetä uskoa, että se nyt on ollut nyt meidän ideajoukkueita tässä vakiostudiossa, niin tämä Prestonihan on ollut semmoinen, että varmaan joka kierros ollaan veikattu vakiossa heitä vastaan. Ja tosissaan hyvä matchup siinä mielessä, päästään jatkaa samalla linjalla. Preston hävisi täysin ansaitusti maanantaina Birminghamille 0-1 ja mulle olisi iso yllätys, jos ne pystyisi säilyttämään tuon nykyisen sijansa tai kampeamaan itsensä vielä sinne kuuden joukkoon. Et pelilliseltä suoritustasoltaan, niin kuin ollaan puhuttu monta kertaa näissä vakiostudioissa tämän kauden aikana, niin alemman keskikastin joukkue ja hyvä semmoinen altavastaaja, rimpuilija, peribrittiläistä suoraviivasta futista, mutta ei mitään asiaa, niin kuin pitäisi olla sarjan kuuden parhaan joukkoon. Tasoero sinne on iso. Ja niin kuin mun arviosta näkyy, niin pidän Watfordia näistä joukkueista hitusen parempana ja kotiedon turmiin suosikkina. Ja Prestonilla sanotaan kokoonpanotilanteesta se vielä, että Ben Whiteman, tärkeä keskikenttäpelaaja, ollut sivussa loukkaantumisen takia, ilmeisesti on myös tästä pelistä sivusta. Myöskin Brad Potts, oikea wingback, ollut loukkaantuneena, on hänet laskenut sivuun. Ja sitten tuuraajakandidaateista Ryan Ledson saattaa ehkä palata, mutta tärkein kaveri Alan Brown keskikentältä, niin hänellä oli joku vatsatauti ilmeisesti tuossa Birmingham-ottelussa, tai oliko matkustanut sinne bussin lattialla sitten huonovointisena ja ei ollut pystynyt pelaamaan, että siitä Ryan Lowe, heidän manageri, toivoi ja oletti, että muutamassa päivässä toipuu ja pystyy pelaamaan, että pientä boostia niin kuin Prestonille tulee siitä, jos Brown palaa, mutta vakion kontekstissa tuossa aika oikein pelattu, liki kerran kahdesta osuva varma ykkönen, niin ei me tähän vaihtomerkkejä tarvita. Selvä. Siirrytään sitten päätöskohteeseen, siellä Cardiff vastaan Hull. Tässähän asetelmat näyttää aika herkulliselta, että sun arvio vierasvoitto oli 43% ja vakiossa niin kotijoukkue nautti suosikkiasemaa. Joo, Cardiffikin näitä perinteisiä ohipelijoukkueita ja sama linja jatkuu. Et siellä manageri Ero Bulutilla nyt soppari taitaa olla päättymässä tähän kauteen. Tähän on ollut tämän kauden siellä ja noilla otteella, mitä hän on siellä, tai etenkin sarjasijoituksella, niin hän jotenkin olettaa, että jatkodiili tulisi, ja vähän sellainen tunnelma, että niin kuin on pettynyt siihen, että miksi ei ole tullut jo jatkodiiliä. Totta kai tuossa niin kuin Coventryn voiton jälkeen sanoi, että hän voi vielä odotella, mutta parempi se olisi, jos se tulisi nyt se pahvi, niin pystyisi alkaa suunnittelemaan ensi kautta. Mutta Cardiff isossa kuvassa kuitenkin ylisuorittanut, että mä oon täysin neutraali Cardiffin suhteen, mutta silleen toivon, että tavallaan niin kuin tieto voittaisi, että Cardiffin seurajohto osaisi myös katsoa sen sarjasijoituksen taakse niitä peliesityksiä, vaikka maaliodottamia, että niiden valossa ei ole niin kuin missään nimessä semmoinen ylemmän keskikastin joukkue, jolla olisi jotain näkymiä taistella ensi kaudella esimerkiksi noususta, että hyvin kaukana siitä ja tämä kausi mennyt niin kuin yläkanttia, etenkin se erikoistilanne tehokkuus on ollut todella hyvällä tasolla ja oikeastaan niin kuin kestämättömän hyvällä tasolla, että ei pitkässä juoksussa voi olettaa, että Cardiffin noin paljon ylisuorittaa luotuun maali odottamaan nähden. Ja joo, Coventrysta hieno voitto, mutta siinäkin Coventry, Liam Kitching teki kaksi omaa maalia, että pikkusen hyvää tuuria, mutta toki Bluebirdsin peliesitys oli ihan hyvä. Ja Hull tosissaan Rosenjorin johdolla, niitä top 6 kandidaatteja, tässä ei ole iso ero sarjasijoituksessa tai pisteissä näiden joukkuiden välillä, mutta mä näen Hallilla vielä kuitenkin realistisen sauman top 6, kun taas Cardiffilla en, ja syy on siinä, että Hallilla on parempi maaliero, plus sitten heillä on yksi ottelu rästissä, joka taas oli just Coventrya vastaan, jos he sen voittaa, niin sitten on ihan iskun paikka periaatteessa siihen haastaa Norwichia siitä kuudennesta sijasta, ja Hallilla ihan hyvä esitys Leedsiä vastaan, niin kuin sanoin, että se oli vähän tasaisempi peli kuin 3-1 tappio väittää. Pientä jobinpostia loukkaantumisrintamalla, Ryan Charles ja Louis Coyle molemmat otti osumaa siinä pelissä, mutta Rosenior
ei vielä niin kuin laskenut heitä molempia tästä varmuudella ulos, antaa heille aikaa, että katsotaan pystyykö pelaamaan. Mutta vaikka molemmat olisi sivussa, niin kyllä tässä niin kuin selvä perustasoero tekee Hallista pelin suosikin. Ja Vakion kontekstissa tosi maukas varma kakkonen isompaan lappuun. Voisin miettiä sitä ristivarmistusta, etenkin jos Giles ja Coyle on sivussa. Mutta me mennään varmalla kakkosella tässä ja luotetaan, että parempi joukkue voittaa. Näin tehdään. Ja katsotaan vielä se rivi sitten kokonaisuudessa, miltä se näyttää. Joo, yes. Nyt tässä olla 32 euroa tämän vihjesysteemin hinta, että pikkusen pienempi, mitä me ollaan välillä tehty, mutta tuossa, että jos porukkaa nyt haluaa kasailla tähän bonuskierroksen kunniaksi, niin sieltä me lueteltiin niitä merkkejä, mitä voi sitten isompaan systeemiin ottaa mukaan, että oman maun mukaan, mutta käyttäkää nyt meidän prosenttiarvioita, ja sitten jos vaikka pitkä veto alu vähän suojalle sille, että tuossa rakentaa vaikka Vakion Leedsin varaa, niin tällä hetkellä näytti oleva Coventrylle herkullisia kertoimia sitten pitkä vedon puolella, että sieltä championshipista tuommoinen pikku tärppi. Kyllä. No niin, mutta hei, kiitoksia Simo sulle tämän Vakiostudion Annista jälleen kerran. Jälleen kiitos, oli hienoa. Kiitos, oli hienoa nähdä taas Suomen kaunein olohuone. Mä otan siitä inspiraatiota ensi viikonloppu meidän kotisiivoukseen, että saataisiin vähän näkymään paremmat meidän lapsiperheen asunto. Ja kiitos ennen kaikkea teille kaikille katsojille. Toivotetaan isosti peli onnea bonuskierrokselle. Me nähdään taas ensi viikolla. Moi moi. Morjens.